Minä todistan, että Jeesus elää, että hän oikeasti tietää, millaisia tilanteissa meillä on elämässämme. Hän tietää, keitä me olemme, ja hän todella haluaa auttaa meitä joka päivä. Mä tiedän, että meillä on elävä Jumala, että hän on olemassa ja että hän välittää meistä. Hän rakastaa sinua ja meitä kaikkia täydellisesti. Ja hän puhuu meille tänäänkin. Hän puhuu meille profetoiden kautta ja hän puhuu meille pyhien kirjoituksien kautta. Meillä on Raamattu, joka kertoo meille paljon Jeesuksesta Kristuksesta ja hänen elämästä. Mutta myöskin meillä on toinen todistus, eli meillä on Mormonin kirja, joka todistaakin Jeesuksesta Kristuksesta ja hänen suuresta työstään. Ja koska meillä on niiden todistuksia, minä olen tullut tietämään, että meillä on toivo joka päivä. Ja mä sanon tämän Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Okay. No, se on mahtava tilaisuus aina keskustella näistä asioista sinun ja vaan ihmisten kanssa. Eli mä tiedän, että lukeessamme Mormonin kirjaa, Raamattua ja vaan Jumalan sana, että me tulemme tietämään, että hän rakastaa meitä. Että on elämä tämän jälkeen ja että Jumalalla on suunnitelma meitä varten ja että me voimme saada niin paljon onnea seuraessamme hänen sanaa ja hänen tahtoansa. Että minä itse mä oon saanut todistukseni lukiessani Mormonin kirjaa, erityisesti kun mä oon rukoillut ja kysynyt Jumalaa, mitä mun pitäisi tehdä ja millä lailla mun pitäisi elää mun ollessani maan päällä. Ja se on ollut joskus vaikea minulle tietääkseni, mitä mun pitäisi tehdä, mutta nyt mä tiedän, että Jumala rakastaa minua niin paljon, koska mä oon niin onnellinen ihan joka päivä. Että mä tiedän ja mulla on niin paljon toivoa ja tietoa, että elämä jatkuu hyvän päin. Että mä tiedän, että seuraavalla askelella on vielä paljon opittavaa ja saatettavaa. Ja mä tiedän, että kun sinä rukoilet ja että kun saat itse tieto Jumalasta ja saat itse todistuksen hänen suunnitelmastaan, sä itse tulet tietämään hänen rakastavan sinua ja sä tulet tietämään sinun tarkoituksesi ollessasi maan päällä, että tämä elämä on niin lyhyt, mutta tämän jälkeen se jatkuu ihan perheesi kanssa. Ja mä tiedän tämän olevan totta ja ihan Jumalalta tämä sanoma. Ja mä tiedän hän rakastavan sinua ja meitä kaikkia ja että Jeesus Kristus on hänen poikansa
ja hänen kautta, Kristuksen kautta, että me saadaan onnea ja iloa. Ja se on ikuinen asia. Ja kaikki tämä, haluan sinun tietävän tämän, ja mä sanon tämän Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Suomalaisena niin uskonto on aina ollut vähän sellainen mielenkiintoinen, vähän niin kuin outo asia, mistä on puhuttu, tai välttämättä ei ole puhuttu, mutta niin haluan sanoa tämän ääneen, että uskonto on ollut se asia, mikä on auttanut minua elämässäni löytämään rauhaa ja onnea. Uskonto on ollut se, ja Jeesuksen Kristuksen kirkko, myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkko ja sen opit on ollut keskeinen osa sitä, miten minä olen osannut elää elämääni tavalla, mikä tuottaa minulle onnea ja niille, jotka on ympärilläni onnea. Ja jos on kukaan, joka kuulee tämän, niin haluaisin kutsua, että tule maistamaan sitä, mitä se on. Jätä pois kaikki ne stereotyypit ja mielikuvat, mitä on asiasta. Ja tule ja koe itse, mitä Jeesus Kristus voi tehdä sinulle. Mitä Kristus voi tuoda sinun elämääsi, se rauha ja suunta. Ja se ei ole helppoa elämää, mutta se on erittäin antoisaa elämää. Ja se, että oppii sitä, että kuka on Jumalan lapsena ja mikä on perheen rooli ja kuinka voi kehittää suhteita perheensä kanssa, jotka tuottavat niin paljon onnea ja että ne suhteet eivät lopu kuoleman tullessa, vaan ne voi jatkua Jumalan kautta, palautetun Kristuksen kirkon kautta ikuisuudeksi. Niin se on jotain erittäin arvokasta. Ja se on se lahja, mitä mä haluaisin antaa sinulle. Ja toivon, että tulet maistamaan sitä ja kokemaan sitä. Koska se on tosi. Elämä on aika vaikea joskus. Me emme tiedä joskus, miksi me olemme täällä ja mitä me tehdään tämän elämän jälkeen. Mutta minä tiedän, minussa on paljon rauhaa ja iloa, kun minä muistan, että Jeesus Kristus on minun vapahtaja. Ja usko on niin tärkeä, kun en ole koskaan nähnyt Jumalaa eikä Kristusta, mutta minä tiedän, että he elävät, että he rakastavat mua. Ja se on hyvin tärkeää, että me uskomme asioihin, erityisesti kun me uskomme Jeesuksen Kristukseen ja Jumalaan. He rakastavat meitä ja minä tiedän, että he rakastavat sinua ja että he haluavat auttaa sinua. Ja kun sinä uskot heihin, sitten ihmeitä tapahtuvat. Ja tiedän, että kun sinä luet mormonikirjaa ja raamatua, että sinä voit tietää, että sinun usko voi kasvaa. Ja olen hyvin kiitollinen siitä, että minulla on uskoa minun elämässäni ja että se on auttanut minua niin paljon. Minä tiedän, että Jeesus Kristus elää ja että hän on meidän vapahtajamme. Hän tuli pelastamaan meidät ja hänen sovituksensa kautta me voimme saada ikuisen elämän. Minä tiedän, että myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkko on totta. Tiedän, että se on ainoa kirkko maan päällä, joka on totta ja jossa on evankeliumin täyteys. Minä tiedän, että Mormonin kirja on totta
tiedän, että se on Jumalan sana ja toinen todistus Jeesuksesta Kristuksesta. Minä tiedän, että Joseph Smith oli Jumalan kutsuma profeetta ja hänen kautta, tai siis palautuksen kautta, meillä on nyt evankeliumin täyteys. Minä olen ikuisesti kiitollinen siitä, että sain palvella Suomessa. Se on kyllä siunattu maa. Jumala rakastaa Suomea ja suomalaisia. Ja toivon, että evankeliumi siellä kasvaa. Minä rakastan tätä kirkkoa. Minä rakastan minun vapahtajani. Ja minä sanon tämän hänen nimessään, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.